Moikka! Tänään videolla käydään läpi kulunutta vuotta kirjastossa ja katsotaan vähän tilastoja ja vähän mitä täällä kirjastossa on tapahtunut. Joo. Eli no ensinnäkin tapahtumia on ollut monenlaista. Jos lähdetään ihan alkuvuodesta loppuvuotta kohti, niin tammikuussa meillä oli Tanssin lukupiiri, mikä järjestettiin yhdessä Routakompanin kanssa. Eli heillä oli tällainen 6 tuntia minut tanssiteos, josta he esitti niin kuin osan tuossa meidän lainaussalissa, ja sitten kun tämä teos oli saanut inspiraatiota muutamasta kirjasta, niin sitten pidettiin tämmöinen lukupiiriosuus vielä sen jälkeen. Sitten meillä oli maaliskuussa käsityötapahtuma, eli teatterin puvustamon henkilökuntaa tuli asiakkaita opastamaan noissa meidän ompelukoneen ja saumurin käytössä, mitkä on meille niin kuin täällä kirjaston tiloissa asiakkaille varattavissa. Sitten täällä järjestettiin pelijamit, jonka järjestäjänä oli siis toi IGD ja Kajaani, eli he kehitti tietokonepeliä ja asiakkaat sai tulla katsomaan sitä heidän työskentelyä ja kyselemään, juttelemaan pelialasta, ja inspiraationa he käytti siihen peliin niin lasten piirustuksia, mitä oli täällä kerätty etukäteen. Tapahtumien lisäksi niin meillä on ollut kirjailijavieraita, vaikka ketään, mutta jos muutaman sanon, niin Janne Nevala oli meillä vieraana ja Mooses Mentula ja Metropolitta Panteleimon. Eli on ollut vaikka minkälaista. Ja sitten on tietysti näitä toistuvia tilaisuuksia, eli asia-ajopäivystystä ja satutuokioita on ollut kaikissa kirjastoissa. Ja digineuvontaa. Ja sitäkin on niin kuin Kaon opiskelijat järjestänyt ja sitten nuo Kainuun eläkkeensaajat. No. Tänä vuonna pääkirjaston lastenosasto on vähän muuttunut, että siellä on vähän nostettu sarjoja esille ja sitten sen on lisätty genrejä, eli siellä on niin fantasiaa ja kauhua ja jännitys ja oliko tieteis. Joo, kyllä. Skifi, joo. On vähän tehty ehkä selvemmäksi. Mä itsekin huomannut, että siellä on, kun on lasten puolella, niin siellä vähän helpommin löytää, että kyllä. Se on vähän paremmin. Se on vähän ehkä nyt vähän asiakasystävällisempi, sanoisin. Joo. Kyllä, ja kuvakirjoja on siirrelty ja laitettu järkevämpään niin kuin järjestykseen. Et hyllyt on aika lailla pysynyt paikoilla, mutta kirjat sitten niissä hyllyissä on vaihtanut paikkaa. Ja sittenhän siinä on heti lasten osastolle tullessa on palautushyllyt laitettu siihen, niin sieltä pystyy sitten helposti katsomaan, että mitä muut on lainaillut. Ja samoin on tuonne aikuisten osastolle laitettu palautushyllyt ja myös Lehtikankaan kirjastoon. Joo. Ja se on ollut semmoinen toivottu muutos. Ja sitten noita pelihankintaahan meille on lisätty tänä vuonna. Niin sitten heti siinä lasten osastolle mennessä niin on sekä aikuisten että lasten osaston lainattavat lauta- ja konsolipelit. Joo. Niin se on kyllä. Ne on ollut aika suosittuja. Kyllä, joo. Et varsinkin konsolipelit ja erityisesti Switch-pelit, niin kyllä. Niitä ei paljon hyllyssä näy, että ne on kyllä sitten kierrossa koko ajan. Kyllä. Myös kirjastopolku on saanut uuden ilmeen ja tehtävät on uudistettu. Eli kirjastopolku sisältää peruskoulun luokka-asteille niin kuin omat tehtävänsä, että mitä oppilaat voi sitten tehdä täällä, kun tulevat käymään kirjastossa vierailulla. Et siellä on muun muassa sanataidetta ja murhamysteeriä. Ja ne on kyllä omastakin mielestä ihan tosi kivoja tehtäviä. Että ne on kyllä nyt niinku semmoinen tosi toimiva uudistus, mitä on tehty. Joo, siinä lapset pääsee nuorena tutustumaan kirjastoon ja näkee, miten kirjasto toimii ja mitä kaikkea kirjasto tarjoaa. Ja sitten jos siirrytään lapsista vähän isompiin asiakkaisiin, niin meillä on tämän vuoden aikana ollut tällainen Amikset lukee-hanke, joka on toteutettu yhteistyössä Kainuun ammattiopiston äidinkielen opettajien kanssa. Eli Amikset on päässyt tutustumaan kirjastoon ja saanut lisää lukuvinkkejä. Ja on toteutettu tämmöinen lukudiplomikurssi, mikä on saanut siellä koulupuolella niin kuin hyvän vastaanoton ja siihen on ollut paljon osallistujia. Ja sitten on järjestetty kirjastovierailuja ja työpajoja näille Amiksille ja kirjasto on jalkautunut pop-up-tapahtumissa. Tai innostetaan kaikenikäisiä lukemaan. Kyllä, joo. Että nämä ammattikouluopiskelijat on ollut meillä vähän semmoinen niin kuin uupuva kohderyhmä, niin nyt on päästy heitäkin sitten tavoitettu taas enemmän.
Ja tämä hankehan on saanut aluehallintovirastolta lukutaitoavustusta ja tästä on erikseen tehty myös oma videonsa tähän meidän kanavalle, että jos hanke kiinnostaa, niin pystyy lukemaan tai kuulemaan sieltä sitten tarkemmin sitä videota. Ja sitten tänä vuonna on järjestetty paljon koulutuksia niin kirjastolla kuin etänäkin. Joo, että noitahan järjestetään tosissaan niin kuin ympäri vuoden. Joo. Ja nyt jotenkin koronan jälkeen tuntuu vielä, että on tietysti vauhti kiihtyy näiden niin kuin etäkoulutusten kanssa, mutta nyt syyskuussa päästiin ihan tämmöiseen lähikoulutukseen täällä Kajaanissa. Eli meillä oli tämmöinen vinkkauskoulutus, missä täältä meiltä oli kaikki työntekijät, jotka tekee tätä lasten ja nuorten kirjastotyötä. Ja sitten oli myös muista Kainuun kunnista oli osallistujia. Ja sitten tietysti Oulusta oli näitä meidän järjestäjiä. Niin oli tosi ihana päästä näkemään pitkästä aikaa taas niin kuin muiden kirjastojen työntekijöitä. Ja sitten ylipäätään se oli tosi inspiroiva koulutuspäivä. Sitten mennään vähän meidän lähikirjastoihin. Satu tuokin olet kaikissa lähikirjastoissa, eli Lehtikankaalla, Lohtialla ja Otanmäellä on lähtenyt käyntiin ja saanut hyvän vastaanoton sieltä. Joo, että noita satutuokioitahan me ollaan järjestetty jo monena vuonna Kainuun ammattiopiston lastenohjaaja- ja lähihoitaja-opiskelijoiden kanssa. Että niitä järjestetään täällä pääkirjastossa Lehtikankaalla ja Lohtajalla. Ja sitten Otanmäki, että kun se on tuolla vähän kauempana, niin he järjestää sitten niinku omien työntekijöiden kesken näitä. Joo, ja sitten Lohtajan kirjastolla tätä kirjastopolkua on markkinoitu ja se on siellä saanut hyvän vastaanoton. Ja sitten sinne on tullut pitkään kaivattu palautuslaatikko, eli nyt Lohtajan kirjastossakin voi vihdoin palauttaa kirjoja silloinkin, kun kirjasto on kiinni. Joo, se on ollut semmoinen toivottu ja kiitetty juttu. Ja Otanmäessä sitten, siellä on aloitettu lukupiiri tänä syksynä, ja se jatkuu myös sitten ensi keväänä, ja on kuulemma lähtenyt pyörimään tosi kivasti. Ja lisäksi Otanmäellä on kiitelty kovasti niitä laajoja omatoimiaikoja, että sinne pääsee kyllä sitten ihan joka päivä aamu yhdeksästä ilta yhdeksään pääsee sitten käymään, että oli asiakaspalvelija paikalla eli ei niin se on ollut semmoinen juttu, mikä on asiakkaita miellyttää. Joo. Sitten voitaisiin siirtyä noihin lainatilastoihin. Nämä on semmoisia, mitkä aina kiinnostaa, että koko vuoden kirjastotilastothan tulee vasta sitten alkuvuodesta, mutta voidaan nyt jo vähän käydä läpi, että mitkä on ollut semmoisia suosituimpia, lainatuimpia kirjoja nyt tähän mennessä tänä vuonna. Mä voisin aloittaa vaikka aikuisten kirjosta. Eli mä katsoin 100 lainatuinta aikuisten kirjaa. Ne oli kaikki yhtä lukuun ottamatta näitä romaaneja ja vain yksi tietokirja siellä oli, että selvästi niitä lainataan eniten. Ja kaikkein suosituin eniten laineja oli Tommi Kinnusen Pimeät kuut -talvikirja. Eli se onkin siellä tiskissä vilahtanut paljon, että se on ollut tämän vuoden selvästi lainatuin. Sitten oli kakkosena Enni Mustasen Tekijä ja sitten kolmosena Outi Pakkasen Pullonkeräjä. Tässä oli meidän vuoden top 3. Okei. Otitko ylös, että paljonko niitä oli lainattu? Muistaakseni 164 oli Tommi Kinnusella ja sitten se oli selvä ykkönen, sitä kakkosella olisiko ollut 124, että siinä oli semmoinen selvä. No mikä se oli se tähän top 10 päässyt tietokirja? Se oli tuo Jari Tervon Ukko, eli se ei ollut top 10, se oli top 100. Niin. Se oli siellä jossain aika perähujakolla. No niin. Mutta se oli se Ukko, joka taitaa olla niinku muistelma, tai että se kertoo sitä koirasta. Joo. Että onhan se Jari Tervo kuitenkin semmoinen niinku fiktiokirjailija, että ehkä moni ei edes tajunnut, että se on tietokirja. Meidän selvästi suosituin kirjailija oli Lucinda Riley, joka taitaa ei taida olla ensimmäinen vuosi, että näin on. Ja sieltähän ilmestyi se kauan odotettu Papa Saltin tarina. Ja sitten ehkä siinä semmoinen lieveilmiönä kaikkia muitakin sen kirjoja on lainattu ihan älyttömästi. Eli tätä Seitsemän sisät -sarjaa, mutta ihan kaikkia muita, että se Riley oli semmoinen selvä nimi siellä listalla. Joo, ja tästä Seitsemän sisarta -sarjasta me ollaan myös tehty oma videonsa. Ja sitten ehkä
selvästi lainatuin tämmönen genre tai kirja, mitä se on sanoa, alaryhmä oli nämä pohjoismaiset dekkarit. Okay, eli, eli kotimaiset, mutta myös ruotsalaiset. Ja joo, voisin veikata, että sieltä löytyy Satu Rämö aika. Joo, Satu Rämö siellä oli ja sitten Läckberg ja Junesbo ja tämmöiset islantilaisia dekkareita oli aika paljon kanssa siellä. Että niitä oli tosi paljon. Okei, okay, joo. Että niitä lainataan tosi paljon jo. Niitä, ne on varmaan semmoinen nopea lukuisia, että niitä sitten ehtii lainata monta. Joo. Joo. Tässä oli aikuisten poiminnat. Joo, mä nopeasti katsoin tuosta, että mitä löytyy lasten ja nuorten puolelta. Ja siellä ihan ekana lainatuimpana oli Tatu ja Patu, kauhea hirviö ja muita tarinoita. En ole itse päässyt edes selailemaan tätä kirjaa, että se on tosissaan ollut koko ajan menossa. Tähän oli siis 230 kertaa on lainattu tätä. Okay. Ja sitten muuten siitä listalta löytyy paljon Yökoulua, Paula Norosen sarjaa. Ja sitten oli ne Raupatin päiväkirjoja ja Koiramiestä, että ei sinänsä yllätä ei kyllä niin kuin kumpikaan näistä kyllä listoista. Näitä kysytään hirveästi kanssa tuolla tiskissä, että kyllä onko paikallaan. Että vähän on paikalla. Niin. Joo. Nyt me voitaisiin ehkä siirtyä meidän omiin tämän vuoden suosikkeihin. Joo. Haluatko aloittaa? Mä voin aloittaa, joo. Eli mulla oli Marja Kyllösen Vainajaiset, joka on ilmestynyt 22 eli viime vuonna. Ja olin silloin jo herätti suosiota, koska kirja oli jo syntynyt Kajaanissa. Ja tässä on paljon murretta, just Kainuun murretta vilahtaa täällä myös. Mutta tää oli myös Finlandin ehdokkaana viime vuonna, niin se näkyy tämän vuonna. Että se tosi pitkälle tämän vuoteen asti oli jatkuvassa varauksessa. Ja mä oikeastaan, mulla oli tarkoitus lukea tää ja mä ajattelin, että mä luen tän sitten, kun se ei ole enää varauksia. Ja sitten se viime viikolla se palautui ja siitä, mä ajattelin, että siitä tuleva varaus ei tullut, niin mä ajattelin, että nyt mitä napata se itselleen, että muuten se varmasti katoaa sieltä meidän palautushyllystä. Niin mä en ole vielä lukenut tätä loppuun, vaan suunnilleen puolessa välissä, ja tää on nyt jo ollut ehkä selvästi vuoden suosikki, että tää on samaan aikaan tosi antoisa kirja, mutta tosi turhauttava. Eli tää on kirjoitettu tosi omalaatuisella kielellä. Tässä on tosi paljon murretta ja sitä, niin kuin joka ikinen lause on semmoinen vähän niin kuin jostain runosta. Eli että se on niin kuin hidasta lukea ja paljon pitää jotenkin lukea lauseita uudestaan. Ja tuntuu, että se juoni on vähän semmoinen, että ei aina jotenkin ihan pysy kärryillä, mutta se ei ehkä se juoni ole tärkein, vaan se on se, että kieli on melkein niin kuin pääosassa tässä. Eli tässä juoni kertoo tämmöisestä naisesta, joka kasvaa maaseudulla 50-luvulla, ja sitten tämä kertoja on tämän naisen tytär, ja joka kertoo äitinsä tarinaa. Ja sitten tässä on, mä olen tässä vasta puolessa välissä, tässä on vähän selvää, että kuka se tytär oikein on, että onko se ikinä edes syntynyt, onko se joku tämmöinen henki, että kun se jossain vaiheessa puhuu, että syntymättömästä lapsesta, että onko se jokin sen syntymättömän lapsen henki, joka kuolee. Se on tosi vaikea ottaa selvää tästä kirjasta, että mä luulen ehkä vasta sitten, kun on ihan loppuun päässyt, että voisi kertoa, että mitä tässä nyt tarkalleen tapahtuu. Mutta tämä on niin kuin ollut tosi kiva lukukokemus, että vaikkakin turhauttavaa, mutta tosi antoisa. Ja tämä kieli ja miten tässä on murretta käytetty, on mulle tehnyt tästä tosi kiva lukukokemuksen. Joo, kuulostaa kyllä niin kuin tosi vaikuttavalta. Joo, on. Ja tosi, niin kuin, joo, just tämä sana on hyvä, vaikuttava kirjoitustyö. Joo. Joo. Mun vuoden lemppari on sitten vähän erilainen, eli Sarah J. Maasin Maan ja veren huone. Tämä on siis aloittaa uuden fantasiasarjan, tämmöisen Crescent City-nimisen sarjan. Ja mä en ehkä ala tästä juonesta kertomaan sen tarkemmin. Tässä on tämmönen puolihaltijatyttö. Ehkä mä en kerro tästä tosissaan mitään, koska mä itse luen aika harvoin kirjojen takakansia. Ja sit kun mä aloin tätä lukemaan, niin mä olin ihan järkyttynyt, kun tässä kuoli yksi henkilö heti alussa ja se tulee takakannessa selville. Ja mä olin jotenkin kuvitellut, että siitä tulee, että tää on tämmönen voimakas hahmo, mikä tulee tässä niinku, minkä tarina mua olisi kiinnostanut, ja sitten se menee ja kuolee. Niin
ehkä mä en kerro tästä sen enempää, mutta oon lukenut tämän kirjailijan niin kuin muita kirjoja aikaisemmin, ja tämä on yksi mun lempikirjailija. Mä varasin tämän mulle niin kuin kesälomakirjaksi, ja ajattelin, että kun tämä on näin paksu, että mulla menee tosissaan se koko kesäloma, mutta tämä oli niin hyvä, että mä luin tämän 8 päivässä. Okay. Niin tätä voin suositella. No. Ja muutenkin mun tämän vuoden suosikeista löytyi paljon niin kuin näitä fantasiakirjoja. Eli mä luin Nälkäpelit uudestaan, tai oikeastaan kuuntelin ne äänikirjana. Että mä oon joskus teininä lukenut ne ekaa kertaa, ja ne oli kyllä edelleen yhtä hyviä. Ootko sä muuten lukenut Nälkäpelejä? En ole, enkö elokuvia nähnyt, en tiedä oikein mitään siitä. Joo, että... no ne elokuvatkin on yllättävän hyviä, että kun yleensä jos kirjasta tehdään leffa, niin se ei ole välttämättä kauhean onnistunut, niin ne on mun mielestä ne Nälkäpelileffat on hyviä. Okay. Ja sitten on vielä kolmannen lempparin haluan mainita, niin Annukka Salaman Faunoidit, trilogia, siinä ensimmäinen osa on Käärmeen lumoja, niin mulla oli nyt tämmönen, toki mä luen muutenkin eniten siis fantasiaa, niin ne on näitä mun suosikkeja. Okei. Joo, mulla ei tänä vuonna ole mitään semmoista selkeää, että mä oon lukenut ihan sieltä täältä kaikenlaista tietokirjaa ja fiktiota, mutta ehkä semmoinen teema tänä vuonna, että mä oon aika paljon kotimaisia lukenut tänään, että mä ennen melkein pelkästään ulkomaalaisia kirjoja lukenut ja nyt tänä vuonna aika paljon kotimaisia, että Se on kiva kokemus. Vainajaiset todistivat, että Suomessa kotikirjoja on tosi mielenkiintoista ja vaikuttavaa. Kyllä, joo, ja meillä on tosi hienoja kotimaisia kirjailijoita, että kyllä ehdottomasti pitäisi lukea enemmän. Pitäisi, joo. Maailmassa on vaan niin paljon kirjoja, että ei aika riitä kaikkia. Kyllä. Mut joo, siinä voisi olla meidän katsaus vuodelle 2023. Ja tammikuussa jatketaan sitten taas videoiden parissa. Joo. Moi moi! Moi moi!